Moi! Mä oon Karhun Janne. Käydään läpi vähän vapaa- ja perinteisen tyylin hiihtotekniikoita ja koitetaan löytää keinoja, millä säkin voisit parantaa sun hiihtotekniikkaa. Lähde mukaan! Perinteisen hiihdossa keskeistä on terävän potkun yhdistäminen muuten sulavaan liikeketjuun. Hiihtäjän asento on eteenpäin pyrkivä, jolloin työntö haetaan edestä. Liukuvaiheen eteenpäin menevää energiaa tehostetaan käsien aktiivisella heilautuksella. Vuorohiihto on ylämäkien ja hitaiden kelien tekniikka. Ylävartalo on eteenpäin kallistunut potkun suuntautuessa ensin alas ja sitten taaksepäin. Pyri välttämään kahden suksen liukua liukumalla rennosti ja tuomalla suksi maahan toisen rinnalle liikkeen jatkuessa katkeamattomana. Ylämäessä lyhennä liukuvaihetta ja painaudu alemmas paremman pidon saavuttamiseksi. Mäen jyrkentyessä liiaksi siirry ladun syrjään haarakäyntiin. Tasatyöntö on nopein perinteisen tekniikka. Työntö haetaan edestä lantio ylhäällä, käsien ollessa hieman koukussa ja kyynärpäät lievästi sivuun. Sauvat iskeytyvät maahan siteiden kohdalla. Työntö lähtee päkiöiltä, koko ylävartalon painoa ja vatsalihaksia hyödyntäen. Tehosta vatsalihaksien käyttöä seuraamalla katseella nyrkkejä. Yksipotkuista tasatyöntöä hiihdetään tasamailla ja loiviin ylämäkiin. Heitä liikettä eteenpäin käsillä ja hae työntö edestä nojaamalla eteenpäin. Hae potkuun pitoa noin puoli monon mittaa toisen edeltä. Matalassa laskuasennossa kyynärpäät lepäävät kevyesti polvien päällä ja jalat ovat lähes 90 asteen kulmassa. Pidä sauvat lähes vaakatasossa. Korkeassa laskuasennossa ylävartalo on auki, jolloin mutkien ja epätasaisuuksien hallinta on helpompaa.